maaliskuun ensimmäinen päivä. Squash-liiton etätoimisto ja tällä kertaa vähän erilaisesta paikasta. Muutama asia tähän maaliskuun alkuun. Ensinnäkin liittokokous 12.3. sunnuntaina Talihallissa. Etäosallistuminen on mahdollista. Tämä olisi seuroilla nyt semmoinen meidän jäsenille semmoinen paikka, missä saa ja pystyy vaikuttamaan asioihin. Siellä muun muassa valitaan tänä vuonna uusi puheenjohtaja meidän liitolle, eli Risto J. Penttilä. 6 vuoden jälkeen on hyppäämässä sivuun ja uusi puheenjohtaja tullaan valitsemaan. Samoin valitaan 4 uutta hallituksen jäsentä. Ja kerrotaan siitä, miten meidän viime tilikausi on mennyt ja mitä suunnitelmia meillä on. Ja siinä mielessä niin suosittelen ehdottomasti, että tulisitte paikalle tai ainakin sitten etäyhteydellä olisitte paikalla. Että se on tehty mahdollisimman helpoksi nyt viime vuosina, jotenkin tuossa koronan jälkeen. Eli sunnuntai 12.3. kello 10 vai 10.30. No, jompikumpi. Tässä aivot sumenee pikkuhiljaa. Teille on tullut kutsu siitä jo sähköposteihin. Sitten toinen asia. EM-kisat lähestyy. Niistä on puhuttu kaiken näköistä jo, mutta nyt ehkä semmoinen kilpailullinen asia tähän. Eli joukkueita ei ole vielä valittu. Meillä on tietyt pelaajat valittu jo joukkueisiin, mutta meillä on sekä miehissä että naisissa EM-karsinnat tulossa. Ja nämä tapahtuu 18-19 alkavaa kuukautta Talihallissa. Ja siellä rakennetaan siihen pieni semmoinen tapahtuma niiden ympärille. Ja jos haluaa katsoa, tulla fiilistelemään ja siinä vaiheessa EM-kisoja ja katsomaan hyvää squashia, niin tervetuloa. Otteluohjelma julkaistaan siinä viikkoa ennen Clublockerissa ja sitten myös meidän muissa kanavissa. Viimeinen asia ennen EM-kisoja on huhtikuussa. Oikeastaan siinä on reilu viikko ennen EM-kisoihin aikaa SM-liigan superviikonlopusta. Ja siitä pyritään järjestämään taas mahdollisimman hyvä tämmöinen esitapahtuma EM-kisoille. Talihallissa ollaan silloinkin että tulee tiukkoja matseja ja kentällä nähdään tunnetta, niin kuin yleensä. Siinä oikeastaan kaikki tällä kertaa. Meillä tähtäin on tiukasti siellä EM-kisoissa ja toiminta on painottuu sinne, unohtamatta tietysti muita asioita täysin. Että juoksevat asiat, mitä tässä on, niin ne hoidetaan, mutta kyllä meidän toimiston työajasta ja itse asiassa aika monenkin muun työajasta, niin leijonan osa on siellä asioissa, jotka liittyy tuleviin kisoihin. Se tällä kertaa tässä ei muuta ihmeellistä. Tavataan näissä merkeissä kuukauden päästä ja nähdään halleilla ja kentillä. Moikka!